Ja se on morjesta. Nyt me ollaan Rimsin parissa taas ja... Mitäs täällä viimeksi jäätiin? Okei, nyt tuli tää Susuka. Täällä mennään sit itekseen ajelee. Tää on vaan kaksi kierrosta, niin tota... Mikäs keli siellä nyt on? Viilivinen. Tarkoittaako toi, että se on kostea rata? Vai lämmin? Sekin tyrkyttää täällä. Kaksi kierrosta. Tällainen 12 kilsaa litra. Neljä litraa ainakin pärjää sitten. Tämä taitaa olla kostea rata, mutta... Pilvinen keli ei se ollutkaan. Sen mukaan, että mitä mä tiedän tätä rataa, niin mä en oo kuullut juttuunkaan tommosesta sikaanista. Meni pieleen se sektori just missä se... Se sikaani oli, se täytyy nyt ottaa tällä toisella kierroksella huomioon. Muistan, missä kohtaa se oli.
Ai, se on ollutkaan edes se sektori, se oli toi nyt vaan jo. Kuorittanut noin kaikki objektiivit. Tässä se sikani. Tää on tämmönen sikani, mistä mä en oo kuullut juttuukaan. Olikohan tässä joku kokonaisen, niin mun varmaan kosahtaa se sit ton takia, että mä puolitoista sekuntia penaltia tästä hommasta. Tää on vaikee rata, siis tää... En tiedä kuinka tää radan lämpötila tässä sitten vaikuttaa, mutta... Hetki, no onko ääntä aukusta alla aika Honda, mitä mä nyt selitän? Ehdikö siis, mä en ehdi tätä pyörää kattomaan, mä yritän rataa kattoa, missä mä ajan. Ihmettelinkin, että tekikö se pakoputken vaihto niin paljon, mutta mä mun edellisessä kisassa se oli. Tähän kuulostaa ihan eri pyörältä. Mä vähän sitä niin itsekseni miettisin, mutta... Missä nimessä tää ei tunnu yhtä hyvältä kuin toi? Toi Kawasaki kultainen kypärä, 3 teampointsia, nyt oli kova. Kertaheitolla pamahtaa kyllä rider levelikin aika ylös. Nyt käydään kattomassa täällä. Nyt tullu Honda. Miksi ette nyt tullu Honda puku ollenkaan? Body type 1 only. Tää on sit toi ja myydään toi pois. Miksei me saada Hondan? Missä täällä nyt on se? Missä täällä on se kultainen kypärä, mikä me saatiin? Eiku hetku, stop. Casey Stonerin. Okei. Petrucci on siellä. Siitä huolimatta mä voitin niinku kultasen... Alkaa olla aika huonossa hapessa, tää pakko joka tapauksessa joku...
Otetaan tää Stonerin toi kypärä ja... Tää on ihan hullu, että tämmöisestä 700 käytetystä, monta kertaa kaadetusta. Monta kertaa kaadetusta tota... kypärästä. Mennäs täällä soppiin. Täällä käy Hondaa. Voi vitsit. Mä olisin halunnut niin Hondan. Otetaan toi, jos meillä tulee jotain varikkopysähdyksiä, niin ei tarvi semmosia säätää. Tämä on nyt aika pitkä kisa. Mennään katsoa tuonne päävalikkoon. Welcome to the rim here, you motorbike. Otetaan täältä nyt. Otetaan joku pyörä, mille ei ole ajettu. Pitäisikö ottaa Pemari? Ja sit katsotaan nyt ylipäätänsä, että mitä ratoja tässä nyt niin kuin kaiken kaikkiaan on. Tää Bahraini oli ilmanen DLC, ainakin tällä hetkellä normihinta siinä oli joku vitosen tai jotain. Joten jos vielä on ilmaisena jaossa, niin ottakaa. Tämmöistä rataa mä en tunne. Paul Ricardit, Solder, Fuji. Monsanto, tämmönenkin on mulle outo. Sitten. Ui, mitä pätkää täällä on. 21 kilsaa, morjes. Onkohan nää oikeita? Siis nämä on ilmeisesti oikeita. Jos joku tietää, niin kommentoikaa. Mä luulen, että nämä on oikeita pätkiä. Me otetaan tällainen. Toi tarkoitti tota. Täällä on niinku eri asfaltin. Me otetaan tämmönenkin vielä. Otetaan maksimimäärä. Laitetaan vaikka 80. Mä kyllä ajattelin enemmänkin, että mä olisin nauttinut maisemista, mutta... Katsotaan, me voidaan päästä se tekoäly tavallaan niin kuin edellä karkuun. Pitäis riittää.
15 kilsaa litralla, ja tää oli 20, eli pitäis tätäkin riittää nyt pari litraa vaan. Tää on 4,5 litraa. Mutta mä tosissaan nyt, mä en nyt lähde kisaamaan näitten kanssa, koska mä haluan nähdä millainen tää on. Lähdetäänkin sopivasti viimeisenä. Tämä piti olla yli 20 kilsaa, nyt tää Eli nää ei todellakaan kestä tätä ympäristöä, nää renkaat. Mulla on ihan ratarenkaat, joita olis pitänyt olla tavallaan tosissaan olorautilla monta renkaat. Ajojen pelin niin kuin tällä ajomuodolla. Siinä oli aina vähän semmoinen niin kuin epämääräinen se tuntuma. Niin tällä ajotuntumalla sen voisi jopa... Saakeli. Nyt oli raju. Niin lähti muuten henki. Onko komeet maisemat täällä? Espanjassa. Joo, morjes, mihin osuudelle me nyt tullaan? Mitenkään olisi paremmilla renkaillakaan
Nyt ei pidä enää noin. Katsotaan mikä siellä on tota. Tätä menoahan toi rengas ei tuu kestämään. Loppuun asti. Niin katsotaan mitä se sit kun se menee nollaan puhkeeksi ja loppuu matka. Sieltä ei ole mitään pitoa. Samaten tässä kiihdytyksessä ei ole mitään pitoa. Tietenkin lähti jo välittömästi perään alta. Meillä on 7 kilsaa matkaa. Aika hienoissa maisemissa on. Mä haluaisin tämmösen, niin pystyisin pitää niinku semmoset sightseeingia. Jos niinku oikeesti tänne vaikka niinku oikeesti liikennettä ja sit ajelisit rajoitusten mukaan sit tässä niinku lisäksi. Vaikka pystyykin vetää kisaa, niin jos semmonen oma, vähän niinku semmonen valokuvaus pelimuoto. Ootais jossain täällä vähän levähdysalueella ottamassa valokuvaa. Free-roami-meilinki. Au. Se on jo nollassa. Putoselasti suti. Jarruttamisesta ei tule myöskään yhtään mitään. Mennään tonne päävalikkoon ja katsotaan vielä tähän otetaan sitten. Tässä meillä ei ole ollut. Kawasakilla me ollaan ajettu, tuolla me ollaan ajettu Suzuki Yamaha. Me otetaan sitten täältä. Täältä tommonen Suzuki. Ja otetaan täältä tää Norja. Mennään katsomaan vielä se, mut nyt vaihdetaan ne renkaat kyllä toisenlaiseksi. Täällä olisi ollut välikelin renkaat. Voi vitsi, siihen meidän, mitä mä yritin miljoona kertaa, niin siinä olisi tehty nimenomaan välikelin renkaat tuolla. Otetaan tommoset. Mennään
Tää voidaan sit yrittää ajaa sen, mitä pystytään. Ei me tulla tossa vauhdissa. Tää pito on vähän eri. Luokkaa, mitäs tää nyt on? Okei. Nyt vedetään restarttia ja ei me voida tommosia renkaita laittaa. Otetaan tää nyt. O1. Edes voi olla toi, mutta emme voida taakse sit pistää. Pistetään toi Pemarin sinne ja... Nostetaan noita... takapaineita. Uudestaan, mutta siis tämähän ei kääntynyt nyt niinku yhtään mihinkään tää pyörä näillä renkoilla. Sanoo tota... 87. Mulla on liikuttu muutama 100 metriä. Oho, nyt hypettiin ilmaa ja...
pelaa ensinnäkin varmaan renkaita enemmän, mutta tämä myös vaikeuttaa tätä ajamista jonkun verran. Onneksi tämä nyt on suhteellisen suora. Niin kovaa menin kuin pystyyn, vaikka se kaatuminen nyt kävi tulikin. Hullu rata. Aivan hullu rata. Nyt koitetaan sit vielä. Se Suzuki. Tämä oli aika lyhkänen. Mennään koittaa se vielä. Tiputetaan vaikka siihen 70, missä se oli. Ei ole muuten mikään helppo. Ei todellakaan mikään helppo. Tää mikään välikelirengas on, kun tää on tota noita kompon. Se Kawasaki on tullut parhaimmalta. En tiedä miten se sit näillä renkailla. Voi hitto. Taustalla tapahtumaan jotain.
perehtymään netistä vähän pyörän säätöjä, niin varmaan helpottaa kans jonkun verran. Mutta ei vitsi, että mä niinku tykkään tästä ajomallista kaikesta vaikeudesta huolimatta. Otetaan nyt vielä se Kawasaki. Otetaan toi. Katsotaan vielä se nyt tässä sitten nopeasti. Valittunakin antaa olla ne renkaat sitten. Mutta mä koittaisin tosta ypärä näkymästä. Okei, animal on aivan eri. Siis tää tuntuu ihan kivalta. Katsotaan mitä se on ypärän ulkopuolelta. Niin samanlaisella kuin äänimaailmaa. Äänimaailmaa paremmin kuin ypärä ei ole tossa tiellä. Toi on niinku tosta tavallaan mittariston edestä. Ja tää on niinku ilman tota kypäränäkymää. Tää on ehkä paras näistä. Mut siis ei tää... Mennääs koittaa tota... Oliks täällä joku time... private testi? No onhan tää, mitä vitsit mä nyt selitä. Crack. Tässä on semmonen rata, minkä mä... Tota shoulderi nyt on kerran väännetty, niin... Niin mennään kattoo tosta... tavallaan ohjaamo näkymästä. Thank you.
kyllä niinku siinä tielläkin tää Kawasaki tuntuisi ihan selvästi paremmalta. Joo. Tää alkoi vahvasti. Nää on tuntunut aivan törkeä vaikealta aina nää kypäräkamerat ja nää. Niin jotenkin tässä ei tunnu. En mä siis osaa pätkääkään, mutta... Mutta tää ei niinku tunnu ollenkaan niin vaikealta kuin vaikka... Siinä tota... Tossa... TT Island pelissä tai Ride kautta MotoGP peleissä. Tää tuntuu niinku, tää tuntuu niinku kivalta. Isoissa on mitään jakoa pärjätä, mutta ihan kyllä niinku kivalta tuntuu. Siis tätä niinku ehdottomasti on joskus koitella. Kallistuksen niinku ajoitus ja määrä on hankalempaa. Mut ihan pirusti siistimpää. Vauhdin tunne on ehkä sen verran parempi, että niinku tavallaan noin jarrutukset on helpompi uskoa. Mut sit tämmöset käännökset on todella hankalia. Onnistunut viemään mut niinku mukanaan. Sikani menee ihan hitaus paremmin tästä. Mistä näkymästä kun... Oi oi oi, se meni siinä se kierros. Thank you.
Mut joo, tämmönen on tää peli tästä kuvakulmasta. Mä tykkään, ei voi muuta sanoa. Me palaillaan taas seuraavilla videoilla. Se on nyt, morjesta!